hyvää huomenta. Se on nyt tiistai-aamu tässä. Se 13. päivä vai mitä se on? Ollaan tässä Mäntyharju puolella. Nyt lähdetään viemään tätä kulkuneuvon jälkitarkastukseen. Nyt on nämä viat korjattu. Laitettu taakse uudet iskarit ja katalysaattoriin vaihdettu lambda-anturi ynnä muuta, niin tästä on nyt ihan kuukautta, kun silloin käytin tätä ja perjantai olisi viimeinen päivä, niin saa nähdä nyt miten tässä nyt käy. Saadaanko me leimat tähän autoon. Kesärenkat tuli jo eilen laitettu tähän ja nyt on ihan hyvät kesärengaskelit. Viikon vaihteessa, oliko se sunnuntai aamu, kun tuolla ajelin, niin oli helvetin jäässä, oli tiet, mustaa jäätä oli silloin oli vielä talvirenkaat alla niin ei ollut mitään. Nyt mennään tuonne katsastusasemalle. Tuomiolle, miten jännittää Toivottavasti olisi tässä hyvällä päällä se katsastusmies. Niistä jarruista, kun on 5% on vaan se heitto toisella puolella, niin se on aika sellaista aika tarkkaa kylläkin. Saa nähdä sit Ei niissä mitään vikaa ollut ne vaan putsattiin vaan ja kengät tuli hyvät, sylinterit toimii ja saa nähdä nyt on pakokaasun homma arveluttaa. Joo, siellä se nyt on se asema. Nyt täytyy tässä lopettaa, niin jatketaan taas vähän ajan päästä. Tervettä vuonna.